Joo, nyt meillä olisi tässä tätä saatanan Mister Paskaa kola. Tää on ihan saatanan paskaa tää kola. Vaikka tässä lukee, että saatanan paskaa kola, niin ei siinä... Se maistuu vessanpönttöön paskalta. Avataan sitä äkkiä. Joo. Nyt se on avattu, tää paskakola. Että paskakola on siinä. Ja tänne se kuuluu, tänne vessanpönttöön kuuluu tää paska, saatanan paskaa. Maistoin tänään tätä, justiin piti ottaa tossa paskaa, kylmää paskaa. Rupes maistuu niin saatanan paskalta tää paska. Suosittelen sua ostaa tätä paskaa. Sinne se kuuluu. Sinne kuuluu paskakola. Oi, sinne kuuluu paskakola. Eli näihin kuviin ja tunnelmiin.